Kävin eilen säästökoreilla pitkästä aikaa ja päätin kierrellä sitten koko liikkeen läpi. No yhdessä kohtaa käytävää mulle tuli sitten vastaan nämä energia- kautta tasapainorannekkeet. Siinä vieressä oli sellainen pieni kori, jossa myytiin pelkästään niitä hologrammitarroja, mitä niissä rannekkeissakin on. Pakkauksen takana oli sitten teksti, jossa luki: tasapainorannekkeen teho perustuu tuotteessa oleviin hologrammitarroihin, jotka voimistavat kehon omaa energiakenttää. Siis vittu ne on tarroja! Ilman kun siskon tyttökin pysyy niin hyvin pystyssä leikittyä 2 tuntia tuolileikkiä. Se liimaa vittu kiiltokuvia tarravihkoa, johon paranee tasapaino. Seuraava kerran kun itekin lähden baariin, niin liiman niitä tarroja pitkin kroppaan niin kuin nikotiinilaastareita. 2 promille kännissä, mutta pystyssä pysyy perkele.